laitetaan täällä logoja. Ja siis tämähän ei ole sitten mikään aprillipila. Että tästä eteenpäin niin mun firmani kulkee nimellä Lilja LKV, joka juuri äsken ilmestyi tuonne oveen. Sitten täällä on kavereita, jotka on ottamassa yläkylttiä pois. Ja siihen tulee sitten uusi kyltti. Siellä varmaan se Anukin. Huutakaa Sanulle, että tuleeko se katsoa, kun pomo Anu tuksaa. kattoo, kun pomo eikö se tuu? No, utelihas. Elikkä me tosiaan vanhalla porukalla, tai mitään vanhoja on muita kuin minä, niin me jatketaan Lilja LKV:llä. Täällä on vanha tuttu kaari, sinne ne menee kuin kanatorrelle. Täällä on sitten muuten live käynnissä. Mä ymmärsin siis Siellä on tosiaan niin mä oon Lilja Raili ja tosiaan niin Liljalta Hallituskadulta tästä päivästä eteenpäin. Me lanseerattiin tuossa 001 niin semmoiset www-sivut kuin liljalkv.fi. Sinne tulee tavaraa sitten sitä mukaan, kun saadaan tehtyä uutta. Ja tosiaan niin täällä on sitten tämä meidän tiimi. Anu Markkula on kärsinyt mua 8 vuotta kohta. Ja sitten on Natali. Mä menen aina sanoa Kilpeläinen, mutta sä oot Keränen. Kilpeläinen oli kolmiloikkaa. Ja sitten täällä on meidän harjoittelija. Koska sä mutta tällä kertaa oot? 4 viikkoa. Okei, selvä. No niin, mutta tosiaan niin vanha tuttu Aleksi, kaikki mikä alkaa alla, niin se koskee häntä ja sitten katsotaan joko, no sieltä saapuu, Tea saapuu sieltä. Vähän on matkaa vielä, mutta nyt te voitte ruveta ottaa tuon vanhan kyltin tuolta alas ja sitten laitetaan uusi. Kato, aina on punaiset, kun pitäisi tehdä jotain. No niin, ja nyt sitten lähtee kyltti sieltä. Vuotta se siellä oli. Tai siis ei se tässä kohtaa ollut 10 vuotta, mutta 8 ennen koronaa. Hyvin paljon ennen koronaa. No niin, sieltä saapuu Tea. Sä tuut sit suoraan liveen. Ihan tiedoksi. Apua. Me ollaan niin reiluja. Aamu siihen, kun piti laittaa kaikkea tänne Instaan ja joka paikkaan. Ja sä kerkisit niin pitkälle. Joo, tosiaan. No niin, ei sitä panna väärinpäin. Ai se oli ruippäin. Mitä noin? Että musta valkoista. Niin. Eikö siis Ei sillä nyt kirjaimet ylös alas. Ei. Joo, kyllä se oli ihan hyvä. Ei teillä ollut sitten vaan loppuviimeksi ihan varmaa enää, että miten se oli se noin päin. Oli. Kato pomppaa. Täällä on sitten kaikille halukkaille pulloa ja kahvia tarjolla tänään aprillipäivänä kello 8.30–10.30. Tervetuloa! Jos loppuu, niin sitten haetaan kaupasta lisää.
Vau. Miltä se Upea. tuntuu? Aivan mahtavalta. Aivan mahtavalta. No niin. Kato, tuli dokumentoitua. Se ei vaan se peukalo ei saa sitten laittaa väliin.